sotaa, jota me Hollannin sodaksi kutsutaan, jolloin on 20 äänelle ja valtiin toinen rintama uudessa määrin, kun se nyt oli mahdollista. Ja se iso ongelma meille Venäjää vastaan. No YYA-sopimuksessa oli sitten sellainen klausuli, että jos Saksa tai sen kanssa liitossa oleva. No sitten kun Neuvostoliitto hajosi, tuli uusi Venäjä, YYA-sopimus meni historiaan, mikä oli ihan oikein. Me muodostamme uhan Venäjälle. Customers who hasn't come to get their money, so they're still here. Maybe we bring them back with us. You know, we prepare these people nowadays. They seem not to walk around with a lot of green money. So then we have made this spray that works on part. Money washing spray. Yeah, this works so good with red part. And even Bitcoin. Surprisingly.